ilo nähdä näin suuri joukko musiikkikasvatuskollegoja, tutkijakollegoja, tulevaa tutkijasukupolvea ja muita musiikista ja musiikkikasvatuksesta kiinnostuneita. Ja kiitänkin. Tämä on suuri etuoikeus mulle olla tässä tänään ja vähän jännittävää ja iloista. Kiitos Suomen musiikkikasvatusseuralle kutsusta. Aloitan pienellä kertomuksella tuolta helmikuulta. Oli helmikuun iltapäivä, kun parkkeerasin autoni erään koulun pihalle ja iltapäivä siinä jo alkoi hämärtymään ja viimeiset lähtijät siellä koulun käytävillä vetelevät takkeja ylleen, kun astuin sisään ja Tiina-opettaja riensi mua vastaan toivottamaan tervetulleeksi kouluun. Me istahdettiin vastakeitetyn kahvin ja omatekoisen pullan kera sinne Tiinan 2C-luokkahuoneeseen. Seinillä riippui oppilaiden piirustuksia ja ryhmät töitä ja luokan perällä olivat kitarat hienosti ojossa odottamassa soittovuoroa. Ja jotenkin kaikesta siitä ympäristöstä ja Tiina-opettajan energisestä ja lämpimästä olemuksesta huokui semmoinen, että tässä tilassa paitsi opitaan myös viihdytään. Tiina on luokan opettaja, mutta hän kuvailee suhdettaan musiikkiin ja sen opettamiseen, intohimokseen ja omaksi jutukseen. Silti hän on joutunut monet asiat oppimaan kantapään kautta yli 20 vuoden uransa aikana. Ja varsinkin sellaiset työtavat, jotka liittyy musiikin luovan tuottamisen opettamiseen, improvisaatioon, säveltämiseen ja sen sellaiseen, ovat olleet sellaisia asioita. Ja sen takia hänen ei tarvinnut kauan miettiä, tarttuako tilaisuuteen, kun sellainen tuli. Teosto ry oli nimittäin järjestänyt sellaisen biisipumppu-hankkeen, jonka myötä Tiinan koulu oli yksi osallistuneista. He saivat sitten 2 ammattimusiikin tekijää sinne kouluunsa muutaman viikon ajaksi tekemään oppilaiden kanssa yhdessä lauluja. Ja sen projektin tuloksena syntyikin sitten kasa lauluja, mutta innostus ei suinkaan hävinnyt siinä vaiheessa, kun vierailijat lähtivät koulusta. Koko koulun yli tuntui hulahtaneen semmoinen luovuuden aalto. Ja vielä vuosi sen jälkeen, kun projekti oli loppunut ja siis vierailin siellä Tiinan luokkahuoneessa jututtamassa häntä, niin edelleenkin siinä vaiheessa oppilaat vielä kiikuttivat niitä omia lauluja, joita he olivat ihan omaehtoisesti jatkaneet niiden tekemistä kotona niin opettajan näytille. Ja Tiina oli siis syystäkin tyytyväinen. Hän oli paitsi saanut todistaa tätä niin kuin luovuuden iloa oppilaidensa keskuudessa, niin myös hän oli saanut paljon uusia välineitä omaan opetukseensa ja myös omaan muusikkouteensa. Hän paljasti, että hän oli myös itse alkanut tehdä omia lauluja. Ja muutama viikko sitten mun vierailun jälkeen sähköpostiin tipahti vielä Tiinalta tämmöinen viesti, jossa hän sanoi, että jälkikäteen tuli vielä mieleeni, että en ehkä riittävästi korostanut luovuutta ja yhteistä tekemistä. Sävellyshankkeessa oli pakko keksiä luovia ratkaisuja, kun valmista mallia ei ollut. Tarvittiin riittävästi uskallusta, ryhtyä kokeilemaan jotakin sellaista, mitä et ole aikaisemmin tehnyt. Et ollut turvallisesti mukavuusalueella, vaan oppilaiden kanssa säveltäessä saattoi tapahtua mitä vaan. Se oli hyppy tuntemattomaan. Hyppy tuntemattomaan, ulos mukavuusalueelta. Näettekö te sielunne silmin joukon semmoisia yrityskonsultteja nyökkäilemässä, että just näin, siihen pitää pyrkiä. Ja siinä mielessä opettajan työ noudattaakin mitä muodikkainta kehitystrendiä. Nimittäin kasvatusvastuu nopeasti muuttuvassa ympäristössä ja arvaamattomissa sosiaalisissa tilanteissa muistuttanee enemmän letkajenkkaa kuin sellaista tasaisesti virtaavaa tuntisuunnitelman systemaattista noudattamista. Ja vilkaisu opetussuunnitelma teksteihin vahvistaa tämän väitteen. Vielä toistaiseksi voimassa olevissa perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa musiikin opetuksen tehtävä kietoutuu oppilaan kokonaisvaltaisen kasvun tavoitteeseen. Sen sijaan yksityiskohtaisia ohjeita siihen, että no mitä siellä musiikin tunnilla ihan tarkalleen ottaen pitäisi tehdä, ei anneta.
Eli tämmöinen vapaus ja opettajan autonomia ja suuret tavoitteet ja niukat ohjeistukset ja luottamus opettajan ammattitaitoon ja hyppyintoon eli riskinottamiseen leimaa suomalaista koululaitosta hyvin pitkälle. Kun asuin ulkomailla useamman vuoden, niin aina kaikissa keskusteluissa kollegojen kanssa juuri nämä oli ne asiat, jotka herätti hämmennystä, ehkä vähän pelkoakin, ihmetystä ja usein kyllä sellaista kateuden sekaista ihailua. Toisaalta moni meistä tietää, että vapaus tuo mukanaan myös vastuun, joka saattaa joskus olla aika raskaskin harteilla. Musiikinopettaja tulkitsee ja toteuttaa opetussuunnitelmien asettamia tavoitteita ja muutoksia jokseenkin itsenäisesti. Ja käytännössä tämä tarkoittaa sitä, että lopullisten valintojen tekeminen menetelmällisten ja sisällöllisten vaihtoehtojen lukuisesta joukosta jää viime kädessä opettajan oman harkinnan varaan. Musiikkikasvattaja tutkija Minna Muukkonen onkin väitöskirjassaan todennut, että opettaja löytää itsensä usein puun ja kuoren välistä. Yhtäällä opettaja pyrkii vastaamaan tämmöiseen odotukseen monimuotoisesta musiikin opetuksesta tarjoilemalla kaikille vähän kaikkea. Ja toisaalta tämmöisen monipuolisen herkkupöydän kattausta saattaa rajoittaa käytettävissä olevat hyvin minimaalisetkin resurssit, kuten myös ympäröivän yhteisön moraalikäsitykset, kuten viime viikolla tästä aiheesta väitellyt tutkija Alexis Kallio on omassa työssään osoittanut. Mutta väittäisin kuitenkin, että suurimmat musiikkikasvattajan työhön vaikuttavista tekijöistä liittyvät ympäröivän yhteiskunnan muutoksiin. Jokainen kasvattaja tietää, että tämmöiset globaalin sosiokulttuurisen todellisuuden vaikutukset eivät suinkaan rajaudu sinne luokkahuoneen oven taakse, vaan kaikki aikamme pienet ja suuret liikehdinnät tämmöisestä monikulttuurisen suuren kasvusta aina digiteknologian arkipäiväistymiseen saakka liitelevät meidän luokkahuoneisiin oppilaiden mukana joka päivä. Ja hyvä niin. Suomessa on jo pitkään ymmärretty koulun ja yhteiskunnan välinen vuorovaikutus kasvatusfilosofi John Deweyn ajatusten mukaisesti. Koulun tulee yhtäältä huomioida ja mukautua sitä ympäröiviin sosiokulttuurisiin käytäntöihin ja toisaalta pyrkiä haastamaan ja jopa tarvittaessa muuttamaan niitä. Tämän puheenvuoron otsikossa mä kysyn, että millaiseen muusikkouteen koulu kasvattaa. Ennen kuin sukelletaan koulumaailmaan, niin luodaan pieni katsaus näihin mun edellä mainitsemiin laajempiin sosiokulttuurisiin muutoksiin musiikin tekemisen ja oppimisen kentällä. Diginatiivisukupolvi, osallistumisen kulttuuri, internetin musiikilliset yhteisöt, mobiilipelit, musiikin remix-kilpailut, Music 3.0, musiikkibisnesmalli, digitaalinen muusikkous. Historiallinen murros vai paljon melua tyhjästä? Uhka vai mahdollisuus? No, digitaaliteknologian kehitys on tietenkin laajentanut käytössämme olevaa laitevalikoimaa. Ja tässä kohtaa tietenkin pitäisi ryhtyä nostalgiseksi ja muistella CD-soittimen esiinmarssia musiikkiluokassa omina kouluaikoina, mutta vastustan kiusausta. Nimittäin koulun näkökulmasta ehkä mielenkiintoisimmat teknologian mukanaan tuomat muutokset liittyy sosiaalisen median tarjoamiin kommunikaatiotapoihin. Helppokäyttöisten ja kohtuuhintaisten tai usein ilmaisten musiikinteko-ohjelmistojen ja äänityslaitteiden avulla yhä useammat ihmiset voivat nyt tehdä omaa musiikkia, siis säveltää, huolimatta siis musiikista koulutustaustastaan tai siitä, hallitsevatko he jonkin instrumentin soiton tai edes musiikin teorian perusteita. Ja musiikin verkkoyhteisöt puolestaan tarjoavat areenan, jolla näitä omia taiteellisia tuotoksia voi sitten jakaa muiden kuunneltaviksi tai kritisoitaviksi, muokattaviksi, nautittaviksi. Uskaltaisin väittää, että tässä mielessä elämme historiallisia aikoja.
Digiteknologiaan linkittyvät kulttuuriset muutokset tuovat mukanaan yhä uusia, jopa demokraattisempia tai jollain lailla tasa-arvoisempia mahdollisuuksia paitsi oman musiikin jakeluun ja musiikillisen identiteetin rakentumiseen, myös musiikillisen asiantuntijuuden kasvuun ja sen jakamiseen ja kartuttamiseen ja sosiaaliseen vuorovaikutukseen ja oppimiseen jopa yli kansallisten rajojen. Tähän ilmiöön usein viitataan nimellä participatory culture, osallisuuden tai osallistumisen kulttuuria. Siinä, missä vaikka televisio edustaa ehkä tämmöistä perinteisempää kuluttamisen kulttuuria, jossa siis kulutetaan valmiiksi tehtyjä kulttuurin sisältöjä, niin osallistumisen kulttuurissa idea on se, että ihmiset luovat itse oman kulttuurinsa sisällön. Eli kynnys tämmöiseen taiteelliseen niin kuin jakamiseen ja tekemiseen ja kansalaisvaikuttamiseen on suhteellisen matala. Musiikin saralla nämä muutokset näkyy ehkä ennen kaikkea suhtautumisessa musiikin tekijyyteen, siis siinä, mitä ollaan totuttu ajattelemaan säveltäjän työnä. Musiikkia ei haluta enää vain kuluttaa, vaan myös tehdä ja jakaa muiden ihmisten kanssa. Ja näin ollen sellaiset tiukat työnjakoon perustuvat rajat, ammatilliset rajat muusikon ja säveltäjän ja kriitikon ja yleisön välillä on hälventymässä. Ja samoin näyttää käyvän myös musiikin tyylilajien välisten hierarkioiden. Ja kun maantieteelliset rajat ei ole enää sosiaalisen kanssakäymisen esteenä, niin myös rajat paikalliskulttuurin ja globaalin kentän välillä ovat hämärtymässä. Ja samalla meidän perinteisiä käsityksiä musiikillisesta oppimisesta ja muusikkoudesta ja sen sisällöistä ravistellaan. Siinä missä ehkä tässäkin talossa ja monissa muissa instituutioissa on ajateltu, että muusikkoiden kehittyminen on pitkälti sellaista noviisin juurtumista tiettyyn musiikilliseen käytäntöön ja kulttuuriin tai ehkä muutamaan jotenkin asiansa osaavan mestarin johdolla, niin tämä osallistumisen kulttuuri mahdollistaa musiikillisen asiantuntijoiden kasvun nyt hyvin erilaisissa, monenlaisissa verkostoissa ja yhteisöissä musiikin instituutioiden ulkopuolella. Ja näihin globaaleihin yhteisöihin ja verkostoihin osallistuvat muusikot pyrkivät sitten hyödyntämään yhteisön kartuttamaa, jaettua tietotaitoa oman kehityksensä ja muiden musiikillisen kehityksen rakennusaineena. Mun väitöskirjassa mä tutkin digitaalimuusikkojen musiikin tekemistä ja oppimista, ja siinä käytiin sellaista käsitettä kuin kosmopoliittimuusikkous. Viittasin sillä sellaisiin muusikkoiden ihanteisiin, johon kuuluu hyvin olennaisena osana, ei suinkaan semmoinen ehkä niin kuin juurtuminen johonkin käytäntöön, vaan iso tämmöinen laaja-alaisuus, kulttuurinen ja musiikillinen laaja-alaisuus. Ja tämä laaja-alaisuus sitten puolestaan edellytti joustavuutta, liikkua erilaisten musiikisten käytäntöjen ja yhteisöjen sisällä ja välillä. Lisäksi semmoinen laaja-alaisuus edellytti vapautta tutustua ja leikitellä monenlaisten ideoiden, tyylien ja musiikillisten ainesten kanssa. Siinä mielessä osallistumisen kulttuuri on siis mahdollistanut aiempaa joustavamman musiikillisen ilmaisun ja oman musiikin tekemisen näiden musiikkikasvatuksen instituutioidemme ulkopuolella. Osallistumisen kulttuurin hengen mukaisesti oman musiikin tekeminen, säveltäminen nähdään musiikillisen itseilmaisun keskeisenä välineenä, johon usein liittyy myös avoin ja julkinenkin yhteistyö. Silloin säveltämistä ei marginalisoida jonkun erityisosaamisen tai lahjakkuuden alueeksi. Mun tutkimuksessa tuli useaseen kertaan ilmi se, että tämmöiseen niin sanottuun kosmopoliitin muusikon ihanteeseen niin kuului se, että säveltäminen näyttäytyy hyvin itsestäänselvänä ja kaikille mahdollisena osana muusikkoutta. Ja kuten sanoin, usein se nähtiin myös yhteisöllisenä sisällön tuottamisena ja sisällön jakamisena, johon ryhdyttiin uusimpia teknologioita hyödyntäen. No kuten aiemmin mainitsin, niin meidän maan perusopetuksessa kun se perustuu sellaiselle ajatukselle, että yhtäältä tavoitteena
opetuksessa on yhteiskunnan jatkuvuuden varmistaminen ja sitten taas toisaalta ympäröivän kulttuurin kriittinen ja arviointi ja uudistaminen. Ja sen takia katson, että se mitä tapahtuu tuolla epämuodollisissa oppimisympäristöissä ja niissä tapahtuva musiikillinen oppiminen ja sen muusikkouden muuttuminen koskettaa aina myös koulua. Ollaan menossa kohti uutta perusopetuksen opetussuunnitelman perusteita, jotka astuvat ensi vuonna voimaan. Ja mun oman tulkinnan mukaan nämä kulttuurimuutokset heijastuu näissä perusteissa aika voimakkaasti. Niissä musiikinopetuksen keskiöön on nostettu monipuolinen luova musiikillinen ilmaisu ja kulttuurinen ymmärrys ja luova tuottaminen, niin yksin ja yhdessä kuin taiteiden välisesti. Toki oppilaiden luovan toiminnan vaaliminen ohjaus on aina ollut, tai aina tuolta yhtenäisen peruskoulun alusta asti ollut osa opetussuunnitelmatekstejä. Siellä on ollut musiikillista keksintää muun muassa mainittu. Mutta kuten Lauri tuossa alkupuheenvuorossa mainitsikin, niin nämä uuteen OPSiin kirjatut tavoitteet ja niihin tavoitteisiin liittyvät sisältöalueet kannustaa aiempaa huomattavasti selvemmin oppilaiden luovan musiikkisuhteen rakentamista ja sen merkitystä. Tällaisen laajalaisen muusikkouden kehittymistä pyritään tukemaan hyvin selkein ja musiikin luovan tuottamiselle asetetuin tavoittein. Esimerkiksi vuosiluokkien 7-9 keskeisiin sisältöalueisiin on laulamisen ja soittamisen ja musiikin kuuntelun rinnalle asetettu improvisointi ja säveltäminen, jotka siis liittyy tässä tekstissä nimenomaan musiikin luovaan tuottamiseen. Eli mä käytän sitä käsitettä tämän opetussuunnitelman ohjeistuksen mukaisesti, kun mä viittaan uusien musiikillisten ideoiden kehittelyyn ja toteutukseen. Olipa kyse sitten improvisointi tai sovittaminen, laulun tekeminen tai muu sävellyksen muoto, vaikka digiteknologiaa hyödyntää, vaikka remiksaus tai mashupien teko. No mutta mitä koulun musiikin tunnilla sitten tehdään? Millaisia muusikon alkuja tuolla meidän luokkahuoneissa kasvaa ja tarjoaako koulu mahdollisuuksia luovan ja laajalaisen muusikkouden kehittymiselle? Kuten totesin, niin väitöskirjassa olin keskittynyt semmoisiin niin kuin meidän koululaitoksen ulkopuolisiin suurempiin sosiokulttuurisiin muutoksiin, mutta näin opetussuunnitelman käyttöönoton kynnyksellä minua alkoi kiinnostamaan, että kuinka nämä muutokset näkyy siellä koulun arjessa. Ja niinpä musiikin luova tuottaminen kouluissa -tutkimusprojekti pyrkikin sitten tuottamaan ajankohtaista tietoa musiikin luovan tuottamisen opetuksen toteutustavoista ja musiikkiteknologian käytöstä, kuten myös opettajien pedagogisen tuen tarpeesta. Tutkimus toteutettiin viime vuonna ja siihen vastasi yli 600 musiikkia opettavaa opettajaa sekä peruskoulussa että lukioissa ympäri maan. Ja siellä oli siis mukana sekä luokanopettajia että musiikin aineenopettajia. Esittelen seuraavaksi ihan lyhyesti joitakin tämän tutkimuksen päätuloksia liittyen nyt nimenomaan kysymykseen siitä, että missä määrin koulu tarjoaa mahdollisuuksia luovan ja laaja-alaisen muusikkoiden kehittymiselle ja millaiset tekijät estää tai vaikeuttaa sellaisen muusikkouden kasvattamista opettajien näkökulmasta. Ja tämän jälkeen luon sitten lopuksi vielä pienen katsauksen johonkin haasteisiin ja mahdollisuuksiinkin, joita uudistuva OPS ja nämä suuremmat, laajemmat kulttuurimuutokset asettaa opettajakoulutukselle ja täydennyskoulutukselle. Palataan ihan hetkeksi sinne mun vierailuun Tiina-opettajan 2C-luokkahuoneessa. Tiinan kertomus sävellysprojektista kuvasti siis innostusta. Projekti mahdollisti hypyn tuntemattomaan. Tiinan omin sanoin se projekti antoi tilaa luovuudelle ja vapautti lapset sekä aikuiset keksimään. Kyseessä oli siis monin tavoin uusi kokemus Tiinalle. Tutustuminen sellaisiin opetuksen työkaluihin, jotka ei aiemmin olleet ainakaan systemaattisesti hänen käytössään. Ja tässä suhteessa Tiina ei suinkaan ole poikkeus. Mun tutkimus vahvistaa sen, mitä muutamat muut tutkimukset on jo aikaisemmin osoittaneet.
Suomalaisilla musiikin tunnilla soitetaan ja lauletaan ja kuunnellaan musiikkia aktiivisesti ja monipuolisesti. Mutta mahdollisuuksia oppilaiden uusien musiikillisten ideoiden kehittelyyn ja toteutukseen on koulussa tarjolla suhteellisen niukasti. Tutkimuksessa mä pyysin opettajia kertomaan eri työtapojen käytöstä opetuksessaan. Niitä työtapoja oli annettu, siis listattu, ja opettajat saivat sitten kertoa, käyttävätkö he niin säännöllisesti tai harvoin tai ei koskaan näitä. Ja jos listalta puuttui vielä joku työtapa, niin opettajat saivat vielä sen sitten itse siihen lisätä. Ja tässä on nyt vain muutama työtapa vähän niin kuin sieltä ääripäistä. Lähes kaikki opettajat, niin kuin näette, kertovat, että meillä lauletaan ja meillä soitetaan joka tunti tai melkein joka tunti. Valtaosa vastanneista opettajista ilmoitti myös musiikin kuuntelun ja yhä enemmän musiikkivideoiden katselun ja rytmiikkaharjoitusten olevan säännöllinen osa opetustaan. Yli 60% vastasi myös, että musiikkitieto, eli siis teorian ja historian opetus on säännöllinen osa omaa opetusta. No entä sitten musiikin luovaan tuottamiseen liittyvät työtavat? Ne lukeutui aineistossa satunnaisesti tai harvoin tapahtuvien työmuotojen joukkoon. Musiikkikappaleiden sovittamista kertoi säännöllisesti hyödyntänsä 13% ja yksin tai ryhmässä tapahtuvaa improvisointia 14%, mutta vain 5% vastanneista kertoi säveltämisen tai laulun tekemisen olevan säännöllinen osa musiikin tunteja. Tutkimus siis piirtää meidän eteen hieman tämmöisen paradoksaalisen kuvan suomalaisesta musiikin opetuksesta. Yhtäältä aineistossa näkyy suomalaisten musiikin tuntien monipuolisuus. Siinä missä kansainvälinen tutkimuskirjallisuus joskus kritisoi koulun musiikin opetusta siitä, että se on liian yksipuolista ja teoreettista, niin suomalaisilla musiikin tunneilla kyllä tehdään kaikenlaista. Laulamisesta vuorovaikutusharjoituksiin ja musiikkiliikunnasta omien instrumenttien kehittelyyn ja ehditään jopa käydä konserteissa ja musiikkitapahtumissa. Ja tämmöisessä toiminnallisessa suomalaisessa musiikin opetuksessa yhdistyy niin teoreettisen tiedon kuin käytännön tekeminen. Ja siinä mielessä koulu näyttää tarjoavan hyvin monipuolisia mahdollisuuksia oppilaiden tämmöiseen musiikilliseen vuorovaikutukseen ja käytännöllisen muusikkouden kehittymiselle. Mutta sitten toisaalta sellaiset työtavat, jotka tukisivat oppilaiden luovan muusikkouden kehittymistä, näyttävät tämän tutkimuksen mukaan olevan musiikin opetuksen marginaalissa. Musiikillinen ilmaisu ja vuorovaikutus näyttävät usein rakentuvan jo valmiin niin kuin olemassa olevan repertuaarin esittämiselle ja kuuntelulle ja analyysille. Ja sen sijaan mahdollisuuksia omien sävellysten ja sovitusten ja improvisaatioiden tekemiselle on tarjolla suhteellisen harvoin. No mitä musiikin luovan tuottamisen opetuksessa sitten tuntui haastavalta opettajien mielestä? Yli 40% vastaajista sanoi, että ryhmän suuri koko on ykköshaaste. Lähes yhtä suureksi haasteeksi koettiin oman koulutuksen vähäisyys tai puute. Siinä nimenomaan siis musiikin luovan tuottamisen opettamisessa ja 3. sijalle nousi ajan puute. Ja näemme myös, että haasteita oli tilaan liittyvät tekijät, kuten luokkahuoneen akustiikka tai tilan jakaminen, oppilaiden kiinnostuksen puute, opetusvälineiden vähäisyys tai heikko taso ja arvioinnin vaikeus. Ei sinänsä liedä yllättävää, että opettajat kokivat ryhmän suuren koon ongelmalliseksi musiikin luovan tuottamisen opetuksessa. Luova työskentely heterogeenisessä luokkayhteisössä ja yhä kasvavien ryhmäkokojen paineessa asettaa monenlaisia pedagogisia haasteita niin opettajan ajanhallintaa kuin organisaatiokyvyille, kuin myös käytössä oleville tiloille ja välineille. Toisaalta en voi olla pohtimatta, että miltä osin asenteet musiikin luovaa tuottamista kohtaan vaikuttaisivat siihen, että valtaosa vastaajista koki nimenomaan ryhmän koon suurimmaksi haasteeksi säveltämisen opetuksessa.
Voisiko olla niin, että edelleen keskuudessamme elää sellainen ajatus säveltämisestä yksilöllisenä toimintona? Tällöin ajatus siitä, että sitä harjoitettaisiin taidolta hyvin vaihtelevassa ryhmässä, saattaa tuntua jotenkin vieraalta tai jopa mahdottomalta. Tässä kohtaa on mielenkiintoista, että kun palaan niihin tutkimustuloksiin mistä musiikin verkkoyhteisöstä, niin siellä taas nousi esiin lähes päinvastainen asenne tämmöiseen yhdessä tekemiseen. Monissa verkkoyhteisöissä säveltämiseen ja musiikin tekemiseen liittyvät käytännöt ja oppiminen oli läpeensä sosiaalisia prosesseja. Yhdessä tekemistä ei siis mielletty menestyksellisen sävellysprosessin esteenä, vaan suorastaan sen mahdollistajana. Ja samaa kieltä kertovat monet tutkimukset ympäri maailmaa. Parhaimmillaan yhdessä säveltäminen voi johtaa paitsi musiikillisen ilmaisun monipuolistumiseen, myös itseymmärryksen ja keskenäisen arvostuksen syvenemiseen tekijöiden joukossa. No, tutkimuksen osallistuneet opettajat kokivat suureksi haasteekseen myös ajan puutteen. Ja erityisesti yläkoulun tuntijaon puitteissa tämä tulos ei varmasti yllätä. Luovat prosessit, kuten vaikkapa nyt laulun tekeminen, niin vaatii usein aikaa ja 1 viikkotunti antaa siihen aika vähän resursseja. Mun kollega Marja-Leena Juntusen tutkimushankkeesta, jossa iPadin käyttö integroitiin luovaan tuottamiseen ja kehollisiin työtapoihin musiikin opetuksessa, toi esiin vähän samankaltaisia haasteita. Siinä projektissa yhdeksi suurimmista ongelmista koettiin nimenomaan tämmöisen pienryhmätyöskentelyn jatkuva keskeytyminen ja sitten keskeytymistä seuraavat käynnistysvaikeudet seuraavalla viikolla. Ja siinä mielessä on valitettavaa, jos luovuuden yleinen arvostus yhteiskunnassamme ei jalkaudu juhlapuheista yleissivistävän taidekasvatuksen todellisiksi resursseiksi. Toisaalta sitten pohdin taas, että mitä ajankäyttöön liittyvät valinnat paljastaa käsityksistämme musiikin luovan tuottamisen merkityksistä ja mahdollisuuksista. Onko niin, että säveltäminen kuitenkin näyttäytyy jotenkin erillisenä osana muusikkoutta? Ehkäpä jonkinlaisena erityisosaamisen tai erityislahjakkuuden alueena, jolle voi astua vasta sitten, kun on varmistanut tarpeeksi laajan osaamistason esimerkiksi musiikin perusteissa. Sari Muhonen, joka on tutkinut sävellyttämistä omien oppilaidensa kanssa, niin hän rohkaisee opettajia kirjoituksissaan usein hahmottamaan musiikin luomisen semmoisena kokonaisvaltaisena prosessina, osana siis koulun arkea ja useita tavoitteita palvelevana toimintana. Toki on totta, että mahdollisuudet suurimuotoisten sävellysprojektien toteuttamiseen 1 viikkotunnin puitteissa on hyvin rajalliset, mutta voisiko musiikin luova tuottaminen silti olla aktiivisesti läsnä musiikin opetuksessa? Anna Kuoppamäki on näyttänyt, että musiikin luova tuottaminen istuu hyvin luontevasti esimerkiksi musiikin perusteiden oppimiseen, osaksi bändiopetusta tai mediakasvatusta, muutamia esimerkkejä mainitakseni. Siinä mielessä luokkahuoneessa, jossa musiikin luova tuottaminen on mielletty koko musiikillisen oppimisprosessin läpäiseväksi pedagogiseksi toimintatavaksi, säveltämiselle ei välttämättä aina tarvitse varata erikseen aikaa, vaan kuten musiikkikasvattaja Maria Ervasti ehdottaa, sitä voisi tapahtua vaivihkaa, lyhyinä kokeiluina osana muuta musisointia. Kysymystä musiikin luovan tuottamisen opettamisesta, erityisesti kollektiivisesta säveltämisestä, on syytä pohtia opettajien oman koulutuksen kannalta. On kysyttävä, millaisia mahdollisuuksia opettajakoulutus tarjoaa erityisesti ryhmässä tapahtuvan säveltämisen ohjauksen harjoittelemiseksi. Millaisin eväin opettajat opettavat musiikin luovaa tuottamista? Tutkimuksessa kysyin opettajilta, oliko musiikin luovan tuottamisen pedagogiikka sisältynyt heidän omiin opintoihin. 80% sanoi, että ei ollut.
Musiikkiliikuntaa, improvisaatiota ja vuorovaikutustaitoja oli vastausten perusteella sisältynyt opintoihin jonkin verran. Sen sijaan omakohtaista kokemusta laulun tekemisestä ja säveltämisestä, puhumattakaan sen opettamisesta ja puhumattakaan ryhmässä tapahtuvasta säveltämisestä, opettajilla ei omien opintojensa aikana juurikaan ollut. Tosin tässä kohtaa on huomattava, että musiikin aineenopettajan koulutuksen vaikutus näihin vastauksiin niin havaittiin tilastollisesti erittäin merkitsevästi. Eli ne, joilla oli musiikin aineenopettajan koulutus, niin olivat saaneet hieman enemmän opastusta tähän omina opiskeluaikoinaan. Mutta kaiken kaikkiaan kyselyyn vastanneet opettajat tunnistivat aukot omassa koulutuksessaan yhdeksi suurimmista haasteista musiikin luovan tuottamisen opetuksessa omassa koulussaan. Koulutusta kuvailevien avovastausten perusteella voidaan päätellä, että opettajan omakohtaiset kokemukset etenkin ryhmässä tapahtuvasta säveltämisestä olivat hyvin harvinaisia ja aika hajanaisia. Tulos herättää kysymään, että millä eväin uusia opetussuunnitelman perusteita lähdetään sitten koulussa soveltamaan. Oppilaiden ohjaus kohti monipuolista ja luovaa muusikkoutta edellyttää opettajakoulutusta, joka tarjoaa niin musiikin aineenopettajille kuin luokanopettajille kasvumahdollisuuksia kohti opettajan omaa laaja-alaista muusikkoutta. Tässä kohtaa tulee mieleen Sibelius Akatemian musiikinopettajakoulutuksessa säveltämisen ohjaamista kehittänyt Sakari Antila, joka usein korosti sitä, että tärkeä osa sellaisen muusikkoiden kasvua on utelias ja rohkea asenne. Uskon, että siitä oli kyse myös Tiinan sanoissa, kun hän puhui siitä, että tämä sävellysprojekti ja siihen lähteminen vaati opettajalta riittävästi uskallusta ryhtyä kokeilemaan jotakin sellaista, mitä hän ei ollut aikaisemmin tehnyt, siis sitä hyppyä tuntemattomaan. No, opettajien peruskoulutuksen lisäksi tutkimuksen tulokset nostaa esiin myös opettajien täydennyskoulutuksen merkityksen. Ottaen huomioon sen, että musiikin luova tuottaminen oli ollut aika niukkaa siellä omissa opinnoissa, niin ei liene yllättävää, että 3/4 vastaajista sanoi, että he toivovat lisäkoulutusta musiikin luovan tuottamisen opettamiseen. Opettajat kertovat toivovansa apua ihan alkuun pääsemisestä, että mitä siellä oikein ruvetaan tekemään, mistä lähtee liikkeelle, kuin myös uusia ideoita. Monet sanoivat, että tuntuu, että takki on tyhjä, ei ole enää mitään freesiä annettavaa. Myös opastusta teknologian hyödyntämiseen peräänkuulutettiin hyvin paljon ja toivelistalle nostettiin niin intensiivikursseja kuin sellaista pitkäaikaisempaa ja jatkuvaa koulutusta. On selvää, että ihanne reflektoivasta musiikin opettajasta, joka kykenee suhtautumaan omaan työhönsä elinikäisenä oppimisprosessina, edellyttää järjestelmää, joka tarjoaa opettajalle mahdollisuuksia jatkuvasti kehittää omaa ammattitaitoa. Tämä on erityisen tärkeää nopeasti muuttuvassa maailmassa, jossa erityisesti digitaaliteknologia asettaa uusia haasteita opettajalle oppia jatkuvasti uutta. Myös opetussuunnitelman perusteiden uudistuminen ja yliopisto-opintojen kiristyvät aikataulut ja kuntien vaihtelevat resurssit haastaa täydennyskoulutusta. Peräänkuuluttaisin sellaista monipuolista ja musiikin luovaan tuottamiseen liittyvää täydennyskoulutusta, joka ottaisi huomioon niin luokanopettajien kuin musiikin aineenopettajien erilaiset tarpeet. Kertoessani hiljattain tämän tutkimuksen tuloksista eräässä seminaarissa, niin siellä yleisössä istui musiikkikasvattaja kollega, joka kysyi vähän tuskastuneena, no mitä väliä sillä on, sävelletäänkö siellä luokkahuoneessa vai ei. Ja kysymys on oikeutettu. Musiikin tunte on koulussa niukasti ja oppilaat ovat aika kuormitettuja, varsinkin yläkoulussa ja lukiossa siitä omasta koulutyönsä paineesta. Ja puhumattakaan opettajista, joilla on kädet täynnä työtä jo nyt. Onko näitä paineita vielä lisättävä vaatimalla, että kaikki on nyt ryhdyttävä värkkäämään omia laulujaan?
Sitä paitsi, eikö musisointi ole aina luovaa? Miksi vaatia vielä erityistä musiikin luovan tuottamisen opettamista? On toki selvää, että esimerkiksi laulaminen ja soittaminen ja erilaiset vuorovaikutusharjoitukset osaltaan kehittävät monipuolista ja luovaa muusikkoutta. Musiikin esittäminen ja myös sen kuuntelu on tärkeä osa identiteettityötä ja tästäkin meillä on paljon tutkimusta. Väittäisin kuitenkin, että itsensä asemointi nimenomaan musiikin luojan rooliin tarjoaa väylän ilmaista sellaista persoonallista identiteettiä tavalla, jota niin sanotut reproduktiiviset työtavat ei mahdollista. Tämä kävi erityisen selväksi siinä mun tutkimuksessa koskien musiikin verkkoyhteisöjä ja siellä olevia musiikin tekijöitä, joille oman musiikin tekeminen ja luominen näyttäytyi musiikille annettujen merkitysten hallitsevana ulottuvuutena. Tutkimani musiikin tekijät liittivät musiikin luomisen yleiseen hyvinvointiin, jopa mielenterveyteen ja rakentaviin valintoihin elämän ratkaisevissa käännekohdissa. Säveltäminen yhdistettiin itsensä toteuttamisen ainutlaatuisuuteen ja siihen liittyviin arvoihin, kuten uskollisuuteen itseään kohtaan ja omaperäisyyteen. Filosofi Charles Taylor viittaa tällaisiin ihanteisiin nimellä autenttisuuden etiikka. Autenttisuuden eettisen ihanteen mukaisesti oman musiikin luominen kietoutuu siis oman yksilöllisen olemisen tavan löytämiseen ja sen toteuttamiseen, kokemuksen hallinnasta, itsemääräämisestä. Eli juurikin siis siihen, mitä perusopetuksen opetussuunnitelman perusteissa pidetään musiikin opetuksen tehtävänä. Siellähän peräänkuulutetaan musiikillisten ilmaisuvälineiden antamista, oppilaan kokonaisvaltaisen kasvun tukemista. Musiikkikasvatuksen tutkijat Juha Ojala ja tohtori Väkevä täällä kiinnittää taas huomionsa mahdollisuuksiin, joita oman musiikin luominen avaa oppilaille tulla sinuksi, itsensä ja maailman ja muiden ihmisten kanssa. Heidän mukaansa säveltäminen tarjoaa oppilaille luontevan tavan tutkia musiikillista merkitystä ja ennakoida erilaisten äänten järjestysten käytännöllisiä seuraamuksia. Toisin sanoen siis musiikin luova tuottaminen näyttäytyy jonkinlaisena käytännöllisenä tutkimusprosessina. Tuolloin musiikin opetuksessa ei tyydytä ainoastaan siihen, että sosiaalistutaan olemassa olevaan musiikkikulttuuriin. Ja opetuksen lähtökohdaksi ei enää ehkä otetakaan sitä, että perehdytään jonkin tyyleihin tai teoskokoelmiin tai esityskäytäntöihin, vaan oppilaita aktiivisesti rohkaistaan tutustumaan musiikillisen maailman leikittelemällä sen elementeillä ja suhteilla ja antamaan musiikille uusia tulkintoja ja merkityksiä. Uskon, että tällä on tärkeä linkki oppimiseen ja pienenä inserttinä huomiseen vierailun Lauri Järvilehtoon viitatakseni, niin hän sanoo siitä, että opimme parhaiten silloin, kun olemme aidosti innoissamme. Ja tämän takia on valitettavaa, mikäli valmiin repertuaarin uudelleen tuottaminen saa koulun musiikin opetuksessa ylikorostuneen aseman suhteessa uuden luomiseen ja tämmöisen kulttuurisisältöjen omakohtaiseen ja kriittiseenkin tutkiskeluun. Mä oon tänään väittänyt, että suomalainen musiikkikasvatus elää murroskautta, paitsi uudistuvan opetussuunnitelman myös tällaisten ympäröivän yhteiskunnan muutosten myötä. Ja saman ovat toki huomanneet monet minua viisaammat. Pari viikon takaisessa opettajalehdessä kasvatustieteen tohtori ja opetusneuvos Martti Hellström pohtii koulun suuntaa opetussuunnitelmauudistuksen kynnyksellä. Hellströmhän tunnetaan miehenä, joka puhuu koulusta innostumisen ja onnistumisen tehtaana. Hän on rehtoriuransa aikana osallistunut ja aloittanut monia didaktisia uudistuksia. Mutta tällä kertaa hän vähän varoittelee uudistusvimmaisesta vauhtisokeudesta. Yhtäkkisen oppimisen vallankumouksen sijaan
Hellström peräänkuuluttaa suostumista vähitellen tapahtuvaan uudistukseen. On viisaampaa lähteä liikkeelle yhdestä kokonaisuudesta ja pyrkiä kehittelemään ideoitaan ja kirkastamaan päämääriään matkan varrella vuoropuhelussa kollegoiden kanssa. Mielestäni Hellströmin sanoissa kaikuu pitkän uran tuoma viisaus. Aikansa on kaikella. On aika ottaa vauhtia ja hypätä tuntemattomaan. Ja välillä taas on aika seisahtua, tutkia, tarkkailla, kyseenalaistaa omia ajatusmallejaan, toimintatapojaan, uudelleen arvioida. Silläkin uhalla, että kärsimättömimmät äänet, ja ne on ne, jotka usein tulee sieltä koulun ulkopuolelta, vaativat loikkaa niin opettajien osaamisessa kuin digiteknologian haltuunotossa. Hellström muistuttaa, että päämäärien kirkastaminen on tarpeen, sillä opettaja väsyttää eniten se, ettei hän tiedä, mitä tekee. On pyrkinyt avaamaan joitakin näkökulmia niihin haasteisiin ja mahdollisuuksiin, jotka liittyy erityisesti musiikin luovan tuottamisen opettamiseen kouluissa. Silti kysymys siitä, millaiseen muusikkouteen koulu kasvattaa nyt, tänään tai huomenna, vaatii jatkuvaa reflektointia. Koulutuksellisten käytäntöjen ja arvojen ja painopisteiden tarkistaminen luovan musiikillisen toiminnan pedagogiikan alueella on tärkeää ja ajankohtaista niin musiikin aineenopettajakoulutuksessa kuin luokanopettajakoulutuksessa, kuten myös jo kentällä työskentelevien opettajien täydennyskoulutuksessa. On myös tärkeää kartoittaa mahdollisuuksia hyvien käytäntöjen ja ideoiden leviämiseen, ja ehkä osittain sen takia me ollaan täällä koolla tänään. Mielestäni ensiarvoisen tärkeää on se, että mahdollisuuksien avaaminen lapsille ja nuorille luovan musiikkisuhteen luomiseksi ei jää yksittäisten musiikinopettajien harteille. Mikäli otamme tosissamme musiikin ja taiteen mahdollisuudet tehdä hyvää, niin yksilötasolla kuin yhteiskunnassa. Ja mikäli uskomme siihen, että maailmaa ravistelevien kriisien ratkomiseen tarvitaan luovaa otetta ja yhteistoiminnasta oppimista, niin on mielestäni selvää, että musiikin opetuksen käytäntöjen ja arvojen ja tulevaisuuden painopisteiden tarkistamisen on tapahduttava opettajakoulutuksen, täydennyskoulutuksen ja muiden musiikkialan instituutioiden ja tahojen kanssa sekä kestävien koulutuspoliittisten ratkaisujen tukemana. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos, Heidi. Täytyy sanoa vielä, että tämä kyseinen tutkimus, josta Heidi on tänään meille nyt puhunut, niin löytyy myös posterina tuolta teidän selkienne takaa. Voitte sen käydä sieltä bongaamasta. Nyt olisi hyvää aikaa keskustelulle, kysymyksille ja kommenteille. Ja sitä varten minulla on täällä tällainen suomalaisten opiskelijoiden innovaatio, ei meidän yliopistosta, mutta jostain toisesta yliopistosta, Catchbox. Tämä on siis mikrofoni, jota voi heittää ja siirrellä vapaasti. Tämä on hyvin kevyt ja täytyy vain puhua lähelle tätä mustaa mötikkää, jotta ääni kuuluu. Joten käytämme tätä. Ehkä ihan yläkerroksiin asti ei saada heitettyä, mutta jos pysytään tällä levelillä. Hyvä, sieltä tulee jo ensimmäinen. Mullakin olisi ollut kysymys, mutta ehkä mä odotan vielä. Anna mennä, Laura. Ole hyvä. No, tää on ihan hirveän jännittävä. En mä ole ikinä tämmöiseen pömpeliin puhunutkaan. Kiitos Heidi ihan valtavan inspiroivasta aamun avauksesta. Jotenkin mulle jäi semmoiset, tää on enemmän niin kuin kommentti ja semmoinen vastakommentti ehkä toivova, mutta ei kysymys sinänsä. Jäin miettimään sitä, kun puhuit siitä asenteesta
että onko mahdollista, että tavallaan kun kerroit siitä tutkimuksesta, että luova tuottaminen esimerkiksi opettajien niin kuin ajatuksissa nähdään liikaa niin kuin sen produktin niin kuin näkökulmasta. Että semmoiset pienet, niin kuin musiikinopetuksen arjen pienet luovat elementit, pienet osallisuudet, mitä oppilaalta saadaan, tai jonkun uuden näkökulman tuominen, niin ei tavallaan tule tulkituksi luovaksi tuottamiseksi. Ja mä itse näkisin niin kuin sen, että se olisi niin kuin se jatkumo, jolla se rakentuu sitten joku laulun tekemiseksi, joka sitten taas on jo niin kuin hurjan paljon niin kuin erilaisia asioita vaativa, jos ajattelee vaikka niiden oppilaidenkin niin kuin, taitojen tai semmoisen työskentelyn, ehkä työskentelytapa on parempi sana. Et tätä niin kuin jäin itse pohtimaan, että miksi niin kuin, että onko se paljon sitä asennetta, että kuinka paljon meille tulee se opettajina, että osaanko, saanko, voinko, kuka antaa luvan, onko mä riittävä tähän, että kun tuli paljon niitä taidollisia, niin tämmöisen, mitä sä ajattelet Kyllä, tästä? erittäin tärkeä huomio. Toki tähän kohtaan pitää sanoa, että mähän en varsinaisesti opettajan asenteita tutkinut, että en voi siitä lähteä mitään niin kuin muuta kuin spekuloimaan ehkä omia ajatuksia, mutta että sellaisen asian, minkä haluaisin tuoda esiin tässä liittyen nyt sitten tutkimuksen luotettavuuteen, ja nyt kaikki opiskelijat siellä graduryhmässä, korvat höröllä. Yksi asia, mikä liittyy tämmöisen kyselytutkimuksen rajoitteisiinhan on se, että asiat joudutaan kategorisoimaan hyvin tarkasti. Eli opetatko säveltämistä? Kyllä, ei. Tai opetatko sitä usein tai harvoin näin. Ja sellaiset asiat, mitkä ikään kuin suljahtaa sinne kategorioiden väliin, ja kaikki me tiedetään, että iso osa sitä käytännön työstähän on juuri niissä jossain väleissä olevaa, mitä ei oikein pysty artikuloimaan, niin se ei ikään kuin tule välttämättä esiin. Että se, että saattaa olla vaikka soittamista ja laulamista jonkun valmiiksi tehdyn biisin pohjalta, ja sitten siihen liittyy, vaikka kitaristi tekee oman soolon siihen, no onko se sitten säveltämistä vai improvisaatiota vai mitä se sitten on, niin välttämättä opettaja ei tule edes ajatelleeksi, mutta siellähän on paljon tämmöistä musiikin luovaa tuottamista, että näähän ei välttämättä näy siinä aineistossa, mutta että se on yksi asia. Mutta että toki itsekin pohdin, niin kuin toinkin esiin näitä asenteita ja jotenkin niin kuin sitä, että ihan niin kuin omastakin näkökulmasta, kuinka paljon siitä niin kuin semmoinen varsinkin säveltämiseen liittyvä niin kuin kantaa mukanaan jotain sellaista merkitysten taakkaa, jota ei ehkä sitten ajatella, että se voisi olla luonteva osa muusikkoutta. Se toimii. Hyvä. Ei tarvitse heti lähteä harjoittelemaan liikuntatunnetta. Hei, kiitos Heidi tosi paljon kiinnostavasta ja valaisevasta puheenvuorosta. Ja muu tuli nyt heti mieleen, kun viime päivinä on ollut paljon mediassa kirjoituksia ja sitten vasta kommentteja siitä, että kyynisiä nuoria ja koulu ei kiinnosta ja kaikki on mennessä ihan metsään, niin olisi tosi kiva kuulla vähän sun ajatuksia näihin artikkeleihin liittyen just musiikin opetuksen näkökulmasta. Helppo jo, sori. Mitä tähän haluatko vähänkään miettiä, jos mä voisin sen verran sanoa, että... Kerropas Katja, mitä mieltä sä oot. No mä oon tietysti ihan niin kuin aina tämmöinen ristiriitaisten ajatusten metsikössä niin kuin mietin, että toisaalta, että joo, näin just se, että kaikki pitäisi muuttaa koulussa ja miten me lähdetään nyt uudelle tielle. Sitten tuli, oliko se nyt psykologi Keijo Tahko-Kallion ajatuksia taas vastaan, että, joka lähti taas ihan niin kuin eri tavalla, että rauhoitutaan vähän. Just tätä, mitä säkin sanoit, että ei ehkä niin kuin lähdettäisi niin valtavin harppauksin heittämään kaikkea ja uudistamaan ja vaihtamaan, mutta olisi vaan kiva kuulla, mitä sä mietit, kun sulla on hyviä ajatuksia. On varmasti monta puolta ja jotenkin, mitä toin tuossa äsken esiin siitä, että jotenkin siitä,
että ymmärtää, milloin on aika ikään kuin juosta ideoiden kanssa ja milloin on taas aika pysähtyä. Jotenkin mä itse näen kuitenkin yhä enemmän ja enemmän kuin tärkeänä sen opettajan reflektiivisen taidon, joka tarkoittaa siis sitä jatkuvaa kivuliastakin kyseenalaistamista omia opetuskäytäntöjään ja niin kuin semmoisia ajatusmalleja kohtaan, mitä Hellströmkin peräänkuulutti. Ja aina toki se, että lähdetään niin kuin ehkä ulkoistamaan ongelmia sillä esimerkiksi, että opiskelijat ovat laiskoja tai jotenkin huonoa aineesta, niin herättää ehkä vähän sellaista kysymystä, että mistähän tässä on kyse. Että toki voi olla asioita, mitä kannattaakin miettiä, liittyvätkö ne jotenkin isompiin kulttuurisiin tai kasvatuksellisiin asioihin, mutta kyllä mä nyt ehkä opettajana itse ajattelen, että opettajalla on se oma vastuu siitä niin kuin oppimistilanteen rakentamisesta. Opettajahan ei voi saada ketään oppimaan, mutta opetustilanteita ja niitä niin kuin, mahdollisuuksia voi suunnitella ja rakentaa. Tämmöisiä ajatuksia tästä. Joo, kiitoksia esityksestä. Se oli aivan loistava ja haltioidin kovasti sitä. Mä olen Henna Suomi, tulen tuolta Jyväskylän yliopistolta ja normaalikoulusta. Ja siellä toteutettiin viime keväänä kolmasluokkalaisilla tämmöinen sävellyttämisprojekti, jossa käytiin Sari Muhosen teoriaa hyvin pitkälti. Ja nythän luokanopettajalla on loistava mahdollisuus tämmöisten ideoiden toteuttamiseen, koska hän pystyy siinä omassa työssään muodostamaan pienempiä opetusryhmiä, pystyy käyttämään aikaa ihan toisella tavalla kuin yläkoulussa aineenopettaja. Ja itse tässä sävellyttämisprojektissa, niin siinä käytettiin ihan siis, se oli 3 kuukauden tämmöinen hyvin pitkäjaksoinen periodi. Ja oppilaat jakso sinnikkäästi viedä sen loppuun asti ja siinä korostui nimenomaan tämmöinen yhteisöllisyys ja yhdessä tekeminen. He työstivät näitä sävellyksiään pareittain tai 3 oppilaan pienryhmissä. Ja aina joka oppilaalle tai tämmöiselle ryhmälle oli varattu oma tila, missä he saattoi työskennellä. Oli piano, laattasoittimet, joilla sitten yritettiin omia melodioita tuottamaan. Ja tästä sitten lopulta valmistui koko luokan yhteinen talvilaulukokoelma, joka on nyt sitten ihan julkistettu ja nuotinnettu Sibelius-ohjelmalla sovituksineen. Ja se oli äärettömän hieno kokemus kyllä, että voin suositella myös luokanopettajille tämmöistä projektia. Kuulostaa aivan loistavalta ja ihana kuulla, että tällaisia asioita tapahtuu. Ja tämmöisiä niin kuin, ikään kuin tuntuu vähän, että aina kun tapaa kollegoja sieltä täältä, että ikään kuin koko kentällä on tämmöistä kuhinaa menossa juuri tämän luovan tuottamisen puitteissa ja toivoisin, että löytyisi foorumi tai foorumeita, jossa näitä asioita voitaisiin myös ehkä koordinoidusti jotenkin tuoda yhteen ja oppia toinen toisiltamme. Se oli myös yksi viesti, mikä näistä opettajakommenteista tuli, että opettajat usein kokevat olonsa hyvin yksinäiseksi ja haluaisivat kuulla, että mitä ne muut tekee, mitä me voidaan oppia toinen toisiltamme, jotta tällaiset projektit ei jäisi vaan paikallisiksi ilmiöiksi. Kyllä. Ja vielä sen haluaisin korostaa, että nythän aikanaan säveltäjä, muistaakseni oliko Kalevi Aho tai kuka toi jo 90-luvulla esille ajatuksen siitä, että luova työ toteutuu aina esimerkiksi kuvataiteessa, oppilaat tekee omia tuotoksia siinä, oppilaat kirjoittaa omia kirjoitelmia, miksei myös voida säveltää. Ja tämä projekti lähti nimenomaan siitä liikkeelle, että jokainen oppilas pystyy säveltämään, tuottamaan myös omaa musiikkia. Ja se oli minulle itselleni kyllä hämmästyttävä yllätys, minkälaisia teoksia sieltä syntyy. Joo, kyllä. Ja tämä oli ehkä sellainen, mistä mulla itselläni lähti alun perin kiinnostus tähän, kun mä jotenkin aloin
ihmettelemään sitä, että ajattelin omaa kouluaikani, tosi siitä on jo muutama vuosi, niin ja monta asiaa on tapahtunut sen jälkeen, mutta mä en muistanut, että koko kouluaikana tai edes musiikkioppilaitosaikana kukaan olisi koskaan jotenkin kysynyt, että tekisitkö itse jotain. Että heti kun saatiin kynä käteen ja jotain osattiin kirjoittaa, niin tehtiin jo aine minun perheeni tai hauskin viikonloppumatka. Ja jotenkin se oli itsestään selvää, että toki me osataan kirjoittaa tarinoita tai me osataan piirtää ja maalata kuvistunnilla, mutta että vaikka kävin niin kuin 4-vuotiaasta asti siellä musiikkiopistossa ja teoriatunnit ja muut oli hallussa, niin jotenkin se, että aloin ajattelemaan itseäni biisin tekijänä, niin tapahtui vuosikymmeniä niin kuin sen aloittamisen jälkeen. Että hienoa, että ollaan menty eteenpäin. Henna, pääset heittämään sinne oikeallesi siis. Joo. Taakse. Siellä oli ensin siellä joo. Osaanko mä tähdätä? Hop. Puhutaan yhdessä. Okay. Eli Ervastin Maria Oulun yliopistosta. Ja nostaisin esille vielä tuon ryhmän merkityksen tuollaisessa live-tilanteessa, että mikä voima esimerkiksi koulumusisoinnissa on siinä, että tehdään yhdessä. Ja että me emme jotenkin pelkäisi sitä ryhmää, koska se on mieletön voimavara myös tähän säveltämiseen ja siihen liittyvään kehollisuuteen ja siihen liittyvään toimintaan. Ja jos saa mainostaa, niin lauantaina kello 10 ja 11 Oulun musiikkikasvatuksen opiskelijat tekevät vähän tähän liittyvää toimintaa tuolla Sonore-salissa. Että tervetuloa keskustelemaan opiskelijoiden kanssa, mitä tapahtuu tuolla yliopiston kentällä. Kiitos. Mariahan on siis ura-uurtava tällä alalla juurikin. Tervehdys kaikille. Kokosin eilistä yleisötyön teemapäivää yhteistyössä Kuule-työryhmän kanssa ja muiden toimijoiden kanssa. Tämä jatkaa mun mielestä mielettömällä tavalla sitä jotenkin, mihin me eilen päästiin niiden demojen ja muiden kautta. Meillä oli pääpuhujana John Deek, joka kertoi luoneensa Very Young Composers-ohjelman just nimenomaan siitä näkökulmasta, että se on ihan mahtavaa, että jos meillä on tämmöisiä uusia Mozartteja, mutta kun kaikilla lapsilla on se kyky ja taito luovaan musiikin taitoa ja niin kuin säveltämiseen, mutta meillä on kyllä iso haaste tavallaan niin kuin musiikkikasvatuksen tai teillä, hyvät opettajat, että miten niin kuin meille opettaa sitä, että esimerkiksi juttelin norjalaisen kollegan kanssa, niin heillä luokanopettajat opettaa musiikkia säveltämisen kautta. He hyödyntää graafista notaatiota siellä, että se on niin kuin tavallaan 1 3 elementistä, millä tavalla sitä musiikkia opetetaan. Että meillä pitäisi olla luokanopettajakoulutuksessa kyllä antaa sellaisia niille luokanopettajille sellaisia ihan konkreettisia välineitä. Et se on hienoa, mutta tavallaan niin kuin aineenopettajilla on niitä kykyjä ja taitoja, mutta se pitäisi olla ihan siellä luokanopettajakoulutuksessa ja päivähoidossa. Että se pitäisi jotenkin olla aivan itsestäänselvää, että meidän ei tarvitsisi enää varmaan keskustella, että onko säveltäminen tärkeää, totta kai se on. Täällä on monia opiskelijoita, jotka on ollut Kuuleminen sävellän työssä, että mä näkisin, että se pitäisi jollain tavalla olla osa sitä perusopetusta ja sitä täällä musiikkikasvatusosastolla, että se ei ole vaan, että osa sitten valitsee luomuskurssin ja niin kuin tulee osaksi tätä, koska se nyt nähdään, että se on osa sitä musiikin opetuksen tulevaisuutta. Ja sitten samalla toivoisin, että keskusteltaisiin, niin kuin biisien tekeminen on tärkeää ja niin kuin on helposti lähestyttävää, mutta koska lapsille ja nuorille ei ole vielä sellaista, he ei näe esimerkiksi klassista musiikkia mitenkään kategorisesti, että se kuuluu vain joillekin. Että pidettäisiin meidän omat ajatukset tosi auki siinä, että kaikenlainen musiikki ja sävelletään kaikenlaista musiikkia, kansanmusiikkia, popmusiikkia, klassista musiikkia. Kyllä. Kiitos. Mä oon Juntusen Marja-Leena, toimin täällä Sibelius Akatemiassa. Ja vaan semmoisen tuli vaan tässä mieleen, kuuntelemaan keskusteluja, että hienoa, että tämä luova tuottaminen on nyt tullut esille ja myös se OPSissa ja varmasti sen asema vahvistuu koulussa, mutta kysymyksessä ei ole mikään uusi asia tietenkään, että 81 on jo musiikin didaktiikka Ellen Urhon ja Tenkun ja kumppaneiden myötä, joka on antanut vahvasti eväitä
lähtee sieltä oppilaiden tekemistä partituureista ja keksimisestä ja luovasta tuottamisesta, mutta että ehkä nyt aika yli 30 vuoden jälkeen on niin kuin kypsä siihen, mutta että niistäkin kirjoista voi saada ihan hyviä ideoita, että ei kaikki tarvitse olla teknologiaa ja jotain ihan uutta, vaan se ollaan aika semmoisen perustavan asian äärellä ja Kyllä. sieltä niin kuin materiaalia löytyy varmaan aika monesta eri paikasta. Joo, tämä oli tärkeä kommentti. Joskus on hyvä palata myös historiaan ja jotenkin ehkä se myös hämmensi siinä, että kun se luovuus on ollut siellä, niin kuin Marja-Leena mainitsi, ja mainitsin puheessa ainakin, että sieltä peruskoulun alusta asti, niin mihin se on sitten jäänyt? Että miksi ne luvut ovat vielä niin pieniä näissä tutkimuksissa? Siellä oli vielä kommentti. Joo, päivää ja kiitos tosiaan, oli ihan mahtava puheenvuoro ja inspiroiva. Olen Reetta Sinivalo tuolla Stadin ammattiopistossa, opetan kuvataidetta ja musiikkia hoitoalalla, hyvinvointialalla nykyisellä ja valmentavassa koulutuksessa maahanmuuttaja aikuisille suomen kieltä ja kulttuuria luovilla menetelmillä. Ja sellainen tuli tässä mieleen, että musiikkikasvatuskin saattaa usein olla sellainen, että siihen pitää niitä reikkiä vähän puhkoa, että lähdetään sitä omasta maailmasta ulos. Ja tosiaan mekin ajatellaan, että se fasilitoidaan ja kaikille saavutetaan jonkunlainen osallisuus musiikkiin. Ja se on niinku semmoinen, mikä on mielenkiintoinen taas, kun puhuit siitä digitalisoinnista ja siitä yhteisöllisyydestä. Et lähtökohtaisesti esimerkiksi useat maahanmuuttaja-opiskelijamme opiskelee ja on yhteisöllisesti, että tämmöinen ajatus siitä individualismista ja että sävelletään oma sävellys ja se tukee minun identiteettiä, niin se saattaa olla semmoinen, mistä me emme edes puhu samana päivänä. Eli on ihan erilaisia lähestymistapoja tosiaan siihen. Mä uskon, että jos käsikirjoitetaan yhdessä netissä tai tehdään kuvakollaasia tai kirjoitetaan laulun sanoja tai musisoidaan, se voisi olla semmoinen tapa, mikä tavoittaa heidät. Ja toinen on myös tämä, että jos meidän kaikki hoitoalan opiskelijat opetetaan kuvionottimenetelmällä, joka on siis Kaikkonen Uusitalon tiedätte, niin tietysti niin kaikki meidän opiskelijat oppii improvisoimaan sit kuvionottimenetelmällä lähtötasosta riippumatta. Joo. Hyvin helppo. Kiitos. Olipas ihana kuulla tämä. Ja tälläkin tavalla kulttuurien välisyys voi rikastuttaa meidän musiikkikasvatusta. Oli kiva kuulla tämä. Joo, moi. Mä oon Klintruin Petteri sieltä Oulun mukolta. Ja meillä on myös menossa ankara opetussuunnitelma työ. Ja mä tästä ihan nostan vain niin kuin ajatuksia ja herätän ajatuksia siitä, että mitä se on se musiikkikasvatuksen ydinaines silloin, kun uutta OPSia rakennetaan. Et luovuus ja improvisaatio on ollut siellä, niin kuin Marja-Leena sanoi, 80-luvulta lähtien. Mutta todelliset pedagogiset sovellukset tai didaktiset sovellukset on vielä niin kuin ollut hakusessa koko sen 30 vuotta. Tämä on ihan tällainen olisi kiva keskustella kaikkien musiikkikasvatusyksiköiden kanssa. Mikä se on se meidän oikea tehtävä ja mikä se on se ydin. Tämä haetaan tämä luovuus ja tämmöinen ryhmä, säveltäminen, pedagogia. Se on äärimmäisen haastava alue. Toivon, että tämä keskustelu tästä jatkuu. Sitä toivon minäkin. Ajatushautomoita ja tällaista tarvitaan kyllä ehdottomasti. Että ei siitä luovuudesta tule vaan semmoinen niin kuin kyltti, joka ei tarkoita mitään. Erittäin tärkeä pointti. Otetaan vielä viimeinen kommentti ja sitten ruvetaan pistämään kasaan tätä hetkeä. Ole hyvä. Terve vaan kaikille. Keskisen Joonas. Jyväskylän yliopistossa opiskelen, mutta Tampereella asun ja nyt olen Helsingissä. Hyvinkin sekalaista. Tuli mieleen vaan noista menetelmistä tuommoisessa niin kuin yhteisösäveltämisessä ja tuollaisessa. Siitähän on aika paljon julkaisuja tullut suomeksi viime aikoina, kun on ollut tällainen buumi tästä taiteen ja hyvinvoinnin yhteisjutuista. Ja itse esimerkiksi 2012 olin mukana tämmöisessä Voimaa taiteesta -hankkeessa, jossa pilotoitiin erilaisia taide- ja kulttuurituotteita, eli siis muotoiltiin palveluita, miksi sitä nyt sanotaankaan, jossa kehitettiin muun muassa tämmöinen yhteisösävellysmenetelmä, jonka kanssa tehtiin muistisairaiden ikäihmisten kanssa omia tangoja ja omia räppejä ja omia valsseja ja kaikennäköistä muuta. Se ei todellakaan ole ainoa julkaisu siltä alalta, että sieltä löytyy kaikennäköistä jännää, miten saadaan ihmiset tekemään omaa musaa. Kiitos. Hyvä. Toivottavasti keskustelu jatkuu ja sen kuuluu jatkua. Heidille
paljon kiitoksia tästä alustuksesta. Ja täytyy sanoa vielä, että tämänkaltainen tutkimus on juuri hyvä esimerkki tutkimuksen tekemisen ja käytänteiden synergiasta. Kuten itse sanoit, niin tämä on nyt mahdollisuus hyvien ideoiden ja hyvien käytäntöjen levittämiseksi. Ja käykää tosiaan vilkaisemassa keskeiset tutkimustulokset tästäkin tutkimuksesta tuolta julisteesta, samalla kun voitte vilkuilla niitä muitakin. Heidille aplodit ensinnäkin. Kiitos.